Siis sanotko sä, että sä oot nukkunut ulkona 4 yötä vai? No siis mä oon nukkunut Ihan 8 omiin. ulkona, viimeiset 8 yötä. Mutta Joo. nyt mä oon nukkunut siis riippumatossa. Siellä Muhoksella mä nukkuin teltassa, mutta nyt 4 yötä mä oon nukkunut riippumatossa tuossa. Joo. Mä kopioin sulta liikettä. Anna mennä vaan. Niin sitten välillä on miettinyt niin kuin sitä, että niin kato, tarkoitan sillä, että se ulkona oleminen, sehän on siis meidän luontaista maailmaa, elämänympäristöä. Niin, Nämähän on meidän rakennelmia, sitten nämä sisällä olemiset. Ja niin. sitten mä oon ihan kauhistellut välillä sitä, kun mä oon tajunnut, kuinka paljon elämästäni minä vietän sisällä. Ja kuinka Mm, paljon kaikki muutkin ihmiset viettää elämästään sisällä. Ja mm. minkälainen hurja muutos se olisi niin kuin jotenkin tuntuu, että kehon hapen saannillekin se, että yhtäkkiä olisikin vaikka 3 vuorokautta ulkona. Niin, Sehän niin, menisi keho ja pää ihan sekaisin. niin. Mutta mä siis viihdyn itsekin kyllä sisällä. Ja sitten mä oon jotenkin ajatellut, että kesät mä nukun ulkona, niin mä saan siinä samalla semmoista niinku. No Mm. ensinnäkin yleensä, nyt ei ole vielä niin lämmin, että se niinku, viime yönäkin oli varmaan pakkasta, mutta sitten kun se vähän niinku pikkusen lämpenee, niin se ilmakin alkaa olla oikein semmoista niinku ihanaa, semmoista, se oikein kutsuu nukkumaan ulos. Niin, niin. Mutta, mutta joo, jotenkin semmoinen, varmaan kun talvella kumminkin, en mä niin älyttömästi ole ulkona, niin sitten jotenkin, että mä haluan hyödyntää tämän kesäajan, että mä olisin mahdollisimman paljon. Joo. Rauhoittaako se sinua tai mitä se niin kuin sulle antaa se? Mikä sut saa sinne ulos? No varmasti, se, että mä oon lähempänä niitä kaikkia lintuja ja sitten nuo puut on jotenkin tuntuu hyviltä ja sitten se ilma, happi. Joo. Tuntuupa hyvältä niskassa. Huhhuh. Alko rutiina vaan käy. Oh, ei. Siis huvittavaa, kun mä haukottelen tosi paljon nykyään. Tai siis vaikka eilenkin, kun olin karatessa, niin Niin. tehtiin alkulämmittelyä, niin mä sen jälkeen haukottelen ihan mielettömästi, että onko se vaan niin kuin jotenkin vähän niin kuin, että no enkä mä nyt voi olla niin väsynyt. Mä ehkä itse liitän sen siihen, että se keho jotenkin purkaa jotakin Niin. vaan. Mutta että siis saan kuittia treenikaverilta. Niin sä Ai, siellä harjoituksissakin haukottele. niin, reeneissä. Kuittaileeko opettaja? No, ei se ole vielä kuittaa. Tarttuuko se muihin? En ole huomannut. Onhan se semmoista irtipäästämistä se haukottelu. Niin onkin, joo. Ja sitten, siis kyllähän niin kuin TR on tehnyt sitä, että sitä niin kuin, monesti kun alkaa tekemään harjoitusta, niin tulee sitä haukottelua. Niin. Hei ja tervetuloa taas meidän podcastin pariin. Tänään me täällä Elinan kanssa jutellaan TR:stä tietenkin ja sitten vähän itsetuntemuksesta ja itsensä hyväksymisestä. Joo. Tuumattiin, että ainakin minä tuumasin, että itselle ainakin semmoisia isoja muhkeita aiheita, että katsotaanpa, että kuinka niihin uskaltaa sukeltaa ja sitten meneekö meillä 2 tuntia niiden puimiseen. Niinpä. Mulla täällä vähän tietokone lähettelee jotakin erilaisia ikkunoita tähän, mutta No niin, mutta kun vaiennan ne. niin. No hei Elina, mua kiinnostaisi kuulla, että minkälainen fiilis sulla oli viime podcastin jälkeen, kun me nauhoitettiin se, niin herättikö se sinussa jotakin ajatuksia? Olisi kiva kuulla. Joo.
No ensinnäkin mun täytyy sanoa heti, että mulla on nyttenkin edelleen semmoinen hyvin virittynyt ja jännittynyt olo, että ei ole niin kuin tämä toinen kerta, niin ei ole silleen vähemmän jännittävä kuin oli se ensimmäinen. Ja onhan siihen tullut tavallaan, niin kuin, että hoksaa sen, että no on se podcastin tekeminen jotakin muutakin kuin vaan sitä, että juttelee siinä kameran edessä ja pitää hauskaa. Hauska. Ja sitten tulee monia kysymyksiä sitten siitä, että no miten se haluaa toteuttaa ja mikä on se kokonaisuus ja mitä kaikkia editointia ja muuta siihen niin kuin liittyy. Niin semmoinen niin kuin innostunut olo oppia uutta tämän asian parissa, myös niin kuin tuommoisia ihan käytännön taitoja. Ja sitten täytyy sanoa, että on kyllä niin kuin mennyt vähän niin kuin laajasta laitaan tässä nämä tunnelmat. Onko sitä parisen viikkoa, kun me se ensimmäinen jakso nauhoitettiin, niin mulla oli yksi viikonloppu siinä välissä semmoinen, että mä ajattelin, että ei hyvänen aika, että eihän mä niinku, mitä mä oon tekemässä ja uskallanko mä tähän lähteä. Ja mä pyöräilin tuolla kaupungilla ihan muuten vaan jossain kävin harrastuksessa ja mä ajattelin yhtäkkiä niitä vastaan tulevia ihmisiä, että entä jos musta tuleekin julkis ja, ja ne tunnistaa minut, kun minä täällä vaan menen johonkin harrastukseen ja niinku, olen astumassa julkiseen elämään ja mitä minä menin puhumaan silloin ekalla kerralla ja mitä, niin kuin, tuli semmoinen, se on jännä, että se kävi ihan siellä eri puolella siellä. Ja nyt sitten kuitenkin se kääntyi sinne, niin kuin, että joo, tämä kyllä tehdään. Ja varsinkin kun näki sen ensimmäisen editointiversion, että pistetään eetteriin vaan. Ja, että nyt ei mietitä, vaan tehdään ja katsotaan, mitä se tuo. Sellaisia tunnelmia. Miten sulla? No olipa mukava kuulla noita. Öö, no joo, kyllä mäkin olen hävennyt ja jo vähän niin kuin, että mikä mä oon missään puhumaan. Ja vähän niin kuin, joo, että on kyllä käynyt semmoisia vähän hirvityksiä, mutta sitten mä oon todella utelias, mä oon innostunut. Ja, ja sitten, siis ensinnäkin musta on niin mukava jutella sun kanssa ja ihan siis se näkökulma, että hei, että öö, siis tää on myös tämmöinen itsensä kanssa kasvaminen, Mm, joka nyt vaan kuuluu tulla mm, ja jotenkin kasvaa vähän sen kanssa, että hei, mä saan sanoa, mulla on ajatuksia ja mä saan sanoa ja mä en ole täydellinen ja mm, öö, niin kuin vaikka siinä eka versiossa niin oli vähän, mun ääni oli jotenkin vähän huono ja mä en edes tajunnut tämmöisiä teknisiä juttuja silloin ja en kyllä varmaan vieläkään, mutta näin ehkä aina yksi askel kerrallaan oppii. mm, Joo, ja sitten jotenkin, mulla on jotenkin aika levollinen olo tulla tähän. Silloin eka äänityksessä mä huomasin, että mulla todellakin oli semmoista niin kuin virittyneisyyttä kehossa mm, ja mieli vähän laukkaili sinne tänne. Ja mä tunnistan nyt semmoista levollisuutta ja semmoista, että ihana olla Elina sun kanssa juttelemassa näistä mm, asioista ja jotenkin ehkä semmoista levollisuutta sille omalle kasvulle, että hei, että mun ei, että mä nyt on tämmöinen mm, ja mä nyt haluan sun kanssa jutella näitä ja me halutaan julkaista näitä mm. ja joo. Tällä on merkitys jo siinä, että me ylipäätään tässä ollaan kahdesta ja nauhoitetaan tämä. Niin. No hei, öö, mulla tuli mieleen, kun mä kuuntelin sitä meidän eka jaksoa, Mm, niin mä itse asiassa jätin sinne tarkoituksella semmoisia pätkiä, joissa me ei puhuta. mm, Ja mä haluaisin vähän puhua siitä, mm, jotenkin siitä hiljaisuudesta. Ja ah, mulla itsellä tulee mieleen se jotenkin, että mä haluaisin olla välittämässä ihmisille sitä, että saa olla hiljaa. Ja hiljaisuus on tärkeää. Ja hiljaisuus on mahdollisuus niin kuin, pysähtyä jotenkin siihen läsnäoloon. mm, Ja siksi mulla olisi toive, että jatkossakin
me sallitaan hiljaisuutta meidän välillä, vaikka tässä podcastissa. Mm. Ja jotenkin mä itse haluaisin olla kutsumassa sua kuulia silloin, kun jos me ollaan Elinan kanssa hiljaa, Mm. niin mä haluaisin kutsua suakin jotenkin niin kuin olemaan sinussa tai jotenkin vähän niin kuin kuulostelemaan, että miltä se hiljaisuus tuntuu, Mm. kun yhtäkkiä nuo podcastin pitäjät onkin hiljaa eikä ne puhu mitään. Ja jotenkin, mitä se sinussa Mm. herättää, minkälaisia ajatuksia sulla liikkuu, herättääkö se jotakin tunteita. Mm. Tai sitten jos sä haluat vaan niin kuin aistia sun kehoa ja olla siinä hetkessä, niin mä kutsun semmoisten asioiden äärelle, jos se tuntuu hyvältä. Mm. Ja mitä sieltä vaan niin kuin itsestä nouseekin, että ei sen tarvi olla mitään kukkasia ja perhosia, vaan se voi olla niin kuin Niin, ihan niin kuin jäätävää ärsytystä, että niin kuin, vaan niin ärsyttää tämä hitaus ja tämä hiljaisuus, niin kuin, että kaikki on niin kuin sitä hyvää infoa omasta itsestä ja sitä ihan, minua. Ja sitten just, että jes, mä saan tuntea näin ja niin kuin ajatella näin ja niin. tykätä näistä asioista. Tai Ah, sitten saa niin kuin vaan kellua siinä, jos se tuntuu niin hyvältä. niin. Ja ihan kun sä puhut sitten hiljaisuudesta, niin mulla on itsellä, niin kuin, mä huomaan, että nyt kun mä opiskelen joogaopettajaksi, niin mä huomaan, että se vaan niin kuin kristallisoituu se oma, äh, en mä tiedä, tavoite, päämäärä tai siis semmoinen punainen lanka, jotenkin se, että mä haluan kutsua ihmisiä semmoiseen hitauteen, hidastamaan. Mm, Ja miten se, että ei se tarkoita sitä, että täytyy jarruttaa pakosta. Silloin mm, jos pyörät pyörii tosi kovaa, mm, niin sehän on melkein väkivaltaa, niin kuin on tämmöisten kovien pyörien niin kuin lyö niitä jarruja. Kirskuuhan ne jarrut siinä ja mm, vikisee ja vokisee tietenkin ja kitkaa syntyy. Semmoinen jarruttelu, kuulostelu, miltä se pieni jarruttelu tuntuu tai mikä on se itselle sopiva vauhti. Ja voiko sitä vaikka ajan kanssa hidastella ja kuulostella, että tuntuuko se hitaus itselle enemmän semmoiselta hankalalta tai itseä vastaan tekevältä, vai voiko sieltä löytyä myös semmoista, että hei, että mä oonkin ollut niin kuin vuosikymmeniä rattaat pyörinyt melkoisella tahilla ja tutusteleekin uudestaan vaikka jonkunlaiseen hitauteen elämässä, mitä joskus on ehkä kokenutkin. Ja että sieltä löytääkin sellaista ammennettavaa, hyvää oloa mm, ja sitä itsetuntemusta. mm, Mä jotenkin koen, että se itsetuntemus löytyy paljon just siellä hiljaisuudessa ja hitaudessa. mm. Niin, tuosta hiljaisuudesta tulee mieleen se, että kun mä olin kouluterveydenhoitajana, niin mä tein muistaakseni etsivän nuorisotyöntekijän kanssa semmoista öö, itsetuntemukseen liittyvää kurssia yläkoululaisille. Niin sitten siellä kurssimateriaalissa oli silloin, että vietä aikaa hiljaisuudessa itsesi kanssa, että se kasvattaa niin kuin itsetuntemusta. Ja se on jäänyt sieltä, että se monesti palaa mieleen, että hei, tämä oli siellä 8. luokan kirjassa. Mm. Ja edelleen se pitää paikkansa. Joo. Mutta mulla tulee myös tuosta, nyt kun alettiin tästä hiljaisuudesta puhumaan, Mm. niin mä itse muistan omalla kohdalla sen, että siinä vaiheessa, kun alkoi hidastaa tahtia, elämäntahtia, koska oli pakko, koska ei enää öö, tuntunut hyvältä se elämä, mitä eli, Mm. niin se oli ihan järkyttävä alku. Siis se, että kun mielestä alkaa tulla kaikenlaisia, jos sä oot suorittanut elämää niin sitten yhtäkkiä, kun sä istahatkin sohvalle. Itse asiassa ensimmäisiä kertoja elämässä istuin sohvalle Mm. tekemättä mitään.
Mm. Niin se oli silleen niin kuin, sai kyllä aika paljon kuunnella semmoista niin kuin soraääniä ja sitä, että hei, että se saa istua siinä ja niin kuin vähän niin kuin, että nyt sun pitää Mm. lähteä sinne kalalle tai nyt sun pitää lähteä sinne metälle tai mitä vaan. Oli aika paljon kaikenlaisia harrastuksia ja, ja sun pitää olla siellä, täällä ja tuolla ja se oli tosi haastava alku. Joo. Ja sitten siinä kävi niin, että kun sai, vähän niin kuin pääsi jotenkin, halusi jotakin muutosta, eli halusi niin kuin erilaista elämää, ei halunnut enää sitä samaa, niin sitten se hiljaisuus alkoikin kutsumaan ja mä jotenkin sukelsin Mm. siihen hiljaisuuteen sitten ihan niin kuin Mm. moneksi vuodeksi. Mm. Mä huomasin jossain vaiheessa itselle, päivät on erilaisia. Vaikka elämäntilanne olisikin rauhallinen, niin saattaa olla melko semmoisia ping-pong-päiviä, että tuntuu, että ajatukset hyppää toisesta toiseen ja pitää tehdä tuota ja tuo ja tuo ja multitaskausta ja bla bla, vaikka kyse olisi vain jostain pyykkien pesusta tai jostain. Niin mä otin käyttöön siis joogasta tutun kuolleen miehen asennon savasana. Eli siis vaan selälleen matolle, lattialle. Ja sekin oli niin kuin jännä kokemus, että kun niin kuin itse olin, että kun se fyysinen minä menee siihen matolle, lattialle, päästää sitä omaa kehoa siihen lattian varaan, niin kuinka paljon siinä niin kuin tulee yhtäkkiä niitä impulseja, niitä tulee niin kuin aivan siis sadasosa sekunnissa, että minun pitää nousta, mulla pitää tehdä se. Ja sitten vaan niin kuin muista, ei kun minä vaan nyt olen tässä. Niin se pitää, ei kun niin minä olen nyt vain tässä. Ja sitten, että kuinka siinä just siinä alussa sitä saattaa tikittää, niin kuin, että sitten on tosi hankala niin kuin päästää itsensä siihen. Ja sitten lopulta, miten se tuntuukin aluksi, että minulla ei ole sekuntiakaan hukattavana, minä en voi minuuttiakaan tässä olla. Ja sitten kuitenkin, kun siinä hetken aikaa on, niin saattaa olla, että joku 5 minuuttia, tai en ole aikaa katsonut, mutta se saattaa niinku riittää siihen, että sun keho lähtee laskeutumaan ja samalla se mieli niinku synkronoituu siihen kehon tahtiin paremmin. Eli se mieli niinku lähtee rauhoittumaan kans siihen niinku lattialle. Et se on niinku mulla semmoinen keino, että jos mä huomaan, että mä vaan niinku pingahtelen paikasta toiseen ja en oikein saa mitään aikaiseksi, niin minun ykköskeino on mennä lattialle makaamaan X-asento. Tai no ei välttämättä X-asento, vaan ihan siis sellaisen selimakuasento. Ja antaa jotenkin niiden kierrosten vähän niin kuin laskea ihan luonnostaan. Mm. Joo, Kaikilla on itse omat keinonsa. niin onkin. Kaikilla on omat keinonsa. Ja just tuosta selimakuulla, niin se on ollut mulla kanssa jossakin vaiheessa semmoinen, mä todella paljon makasin lattialla. Mm. Ja jotenkin se lattia, miten se niinku, se vaan kantaa. Mm. Se tuntuu tosi hyvältä. Ja sitten Mm. pikkuhiljaa voi päästää niitä jännityksiä. Jotenkin Mm. huomaakin, että okei, että joku paikka nyt rentoutuu ja se jotenkin tulee raskaammaksi ja painuu enemmän sinne alustaa vasten. Ja, että se oikeasti Mm. tapahtuu, keho tekee sitä automaattisesti. Alkaa Mm. tekemään automaattisesti, kun pysähtyy. Ja, Mm. joo. Mm. Haluatko sä Elina kertoa jotain, mitä sulla tulee mieleen itsetuntemuksesta TRE:hen liittyen? Tai... Joo. Mm. Me ensin puhuttiin sitä itsensä hyväksymisestä, mikä oli itselle semmoinen, mulla oli vaikea saada siitä teemasta kiinni, koska tuntuu, että se on tavallaan semmoinen iso juttu, mitä koko ajan harjoittaa. Ja sitten mä ajattelisin, että siitä, jos menee vähän niin kuin
no, taaksepäin tai sillä, että ottaa pikkusen erilaisen näkökulman, niin se itse tuntemus niin kuin tuntui semmoiselta, että siitä niin kuin lähti ajatus enemmän pyörimään, niin kuin, että mitä tavallaan TR on merkinnyt itselle se oma itsetuntemuksen kannalta. Niin, mä kerroin tavallaan siinä ekassa jaksossakin siitä, että miten mä sen ensimmäisen puoli vuotta tein sitä TR-harjoitusta niin tosi tiiviisti ja siitä lähti isot prosessit käyntiin ja eihän mulla nyt mitään tieteellistä faktaa siitä ole, että näillä kahdella asialla on yhteys, mutta mä aloitin TR-harjoituksen vuoden alussa ja vuoden lopussa mä asuin eri paikkakunnalla, olin uudessa työssä ja mä olin aloittamassa parisuhdetta. Ja mulla oli niin kuin siis siinä vuoden aikana niin kuin ihan tosi isoja myllerryksiä ja asioita myös, mitä niin kuin kaverit sanoivat, että mä oon aivan niin kuin ihmettä, että miten sinä tuommoisen niin kuin lähit, että ei hän olisi kyllä ajatellut, että sä noin tekisit. Ja mäkin niin kuin, mä en tiedä, mitä se tavallaan, onko jotain tunnelukkoja. Mä oon kuullut, että on tällaisia tunnelukkoasioita. Mä en ole ikinä lukenut niistä tai en oikein tiedä, mistä on kyse. Mutta mä oon miettinyt, että onko siinä ollut jotakin semmoisia lukkoja, mitä se TR on lähtenyt elämässä aukaisemaan. Ja varsinkin kun sitä teki sitä harjoitusta niin paljon, niin sitten lähti isot prosessit, semmoiset niin kuin avautumisen prosessit liikkeelle. Ja tuntuu, että ne askeleet on niin kuin vienyt ja lähtenyt viemään koko ajan kohti sitä omaa aidompaa itseä. Et tietynlaiset kerrokset, mitä tässä on elämän aikana rakennellut itselleen ja kuvitellut, että minä olen tällainen tai minä tykkään tällaisista asioista tai vaikka ammatti, että tämä on se minun ammatti, niin ne on lähtenyt hapertumaan ja kyseenalaistumaan sillä kun sieltä on niinku tavallaan puskenut sieltä sisältä sitä aitoa kasvua sieltä omasta minästä. Että semmoisia vihreitä kasvustoja puskee sieltä kuorien läpi, jotka niin kuin resonoi suoraan sen kanssa, että tämä tuntuu hyvältä, tätä mä haluan tehdä, tämä ei edes tunnu työltä, tai että on sitä imua ja itsensä toteuttamista. Niin se oli jännä, että tavallaan, että joo, mä vaan lähdin hakemaan sitten ulkopaikkakunnalle töihin ja pääsin sinne ja lähdin vaan sinne ja kävin vielä viimeisenä iltana ennen muuttoa, niin kävin nykytanssissa harrastamassa ja silloin se opettajakin sanoi, että mitä sä täällä teet, jos sä huomenna muutat, että ei hän kyllä missä hän olisi tanssimassa, jos hän olisi seuraavana päivänä muutto. Että se oli jännä, että miten se vapautti jotenkin elämää hetkessä paremmin. Ja myös niin kun, jos ajattelee sitä omaa henkilökohtaisinta asiaa, sitä parisuhdetta, niin se oli niin kuin sellainen, mikä myös avautui. Mulla avautui tilaa toiselle ihmiselle. Ja mä ajattelisin, että se liittyy vahvasti siihen, että se oma itse alkoi jotenkin eheytymään tai löytymään. Se kokonaisuus sen oman kehon, mielen, kaiken välillä. Ja sitten kun alkaa vaikka alitajuisesti tai jotenkin sieltä tuntemaan sitä kokonaisuutta, niin on myös sitä voimaa tai sitä olemusta, joka niin kuin pystyy lähtemään niinkin syvälliseen asiaan kuin parisuhde. Kokonaisvaltaiseen asiaan, prosessiin. Joo. Tämmöisiä pikkujuttuja. Miten No, sulla? no siis, siis tosi mahtavaa kuulla, että sä oot niinku, että sä oot pitänyt itselle kirjaa asioista, kun sä oot aloittanut sen TRE:n. Ja Mm, sitten samaan vuoden loppuun mennessä niin on rytissy ja paukkunut vähän uudet rakennelmat. Niin tosi mielenkiintoinen tuo yhteys. mm, Tai tuo samanaikaisuus. Joo. Mm. Mitä sulla tulee ajatuksia? Herättääkö Itse, sulla enemmän itsetuntemus, itsensä hyväksyminen? no itsetuntemuksesta tulee mieleen, että kyllähän niin TRE on
ollut yksi iso asia niin kuin siinä, että oppii tuntemaan itseä ja jotenkin niin kuin kehon kautta, sen kehon liikkeen kautta, miten se keho vie sua, miten keho, jos sä annat luvan sun keholle ilmaista sua, niin mitä Mm. tapahtuu. Ja sitten vähän niin kuin todistaa sitä, että mun keho tekee näin. Ja, ja jotenkin, siis se on, mulla tulee heti mieleen se itsensä hyväksyminen, että se, että kun on jotenkin alkoi avautua entistä enemmän sille niin kuin TR:n kautta, että hei, että mun keho tietää. Mun keho tietää, mikä auttaa mua tai mikä niin kuin jotenkin helpottaa mun oloa tai mikä vapauttaa mua tai näin. Niin kun uskalsi alkaa luottaa siihen Mm. kehon systeemiin ja liikkeeseen, niin se toi semmoista uteliaisuutta, että hei, että mitä täältä tulee. Mm. Ja esimerkiksi öö, silloin entinen minä, Mm. minä silloin vähän kauemmin sitten, niin se on tosi paljon kontrolloinut. Ja esimerkiksi kehoasentoakin se, että sitä, että ihmisten ilmoilla ollaan hyvässä ryhdissä ja jotenkin niin kuin, näytetään vahvalta ja, tai semmoiselta, niin kuin, en mä nyt tiedä, onko se vahva oikea sana, mutta esimerkiksi se hyvä ryhti. Mm. Ja sitten TRN kautta mä huomasinkin, että se on ollut aika teeskenneltyä. Tai jotenkin, että mä oon pitänyt sitä itse jotenkin yllä tietoisesti tai ehkä tiedostamattakin. Ja sitten kun se TR lähti viemään mun kehoa kaikkiin semmoisiin asentoihin, jotka ei ollut niin mairittelevia. Sanotaan, että jollaisessa asennossa ei ehkä haluaisi esiintyä julkisella paikalla. Esimerkiksi hartiat edessä tai jotenkin Mm. supistuneena tai käpertyneenä. Niin Mm. se herätti semmoista uteliaisuutta, että hei, että vau, Mm. että mun keho näyttää mulle jotakin, jota mun on hyvä nähdä. Ja esimerkiksi tämä mun oikea olkapää. Se on siis huomattavasti kääntynyt eteenpäin. Jossakin vaiheessa se oli mulle vähän semmoinen ongelma, että miten mulla on näin huono ryhti. Ja vähän niin kuin sitä yritti silleen mukaan olla vähän paremmassa ryhdissä. Mm. Mutta sitten jotenkin TR, silloin joskus niin TR-harjoituksessa mun keho lähti öö, näyttämään mulle, avaamaan mulle jotenkin mun suhdetta tähän oikeaan olkapäähän. Ja se niinku, mulle tuli, mä sain tietää, että se on suojannut mua monesti. Eli Mm. mulla alkoi tulla liikkeessä semmoista tämmöistä, että se niinku oikea olkapää oikein niinku tulee eteen ja se vähän niinku Mm. on mun suoja. Mm. Ja mä jotenkin ymmärsin, että ihanaa, että tämä on mun ujoutta ja semmoista, mitä mulla on lapsena ollut. Ja jotenkin mä niinku opin rakastamaan. Se on niinku Mm. ihanaa. Jotenkin, että sulla on ollut tosi tärkeä tehtävä. Mä oon tarvinnut sun Mm. tukea monissa tilanteissa. Ja sitten ää, itse asiassa TRE ja se, että kun se olkapää täältä alkoi tulla, niin se auttoi mua hyväksymään myös mun ujoutta. Jotenkin, että hei, tää on osa mua ja, ja se ei tarkoita, että mun tarvii jäädä sinne ujouteen tai jotenkin olla sen niin kuin, olla, että mä en uskalla tehdä mitään, vaan se, että se on osa mua ja se saa niin kuin elää niin kuin kehon liikekin. Eli välillä ollaan laajemmasti ja vapaammasti ja sitten välillä vähän supuistuneena Mm. ja suojautuneena ja kumpikin on hyvä, kumpikin saa olla. Ja Mm. kumpikin on, kaikki on niin kuin ihmisenä olemista. Siis mä aivan liikutun tuosta, mitä sä sanot siitä sun olkapäästä ja kun sä näytät sitä. Mulla tuli semmoinen visio semmoisesta pienestä Ailasta. Mm. Mm. Ailasta lapsena. Niin. Mm. Tuo, ja tämä on niin jännittävä, mahtavaa kuunnella tuota sun tarinaa, kun mulla taas on tämä ryhtiasia niin, että mä taas on niin kuin koko nuoruus- ja aikuisikäni, niin
minun ryhti on niin tämmöinen. Minun olkapäät on ollut minun suojelijat. Ne suojelee tätä minun, jotenkin tätä minää. Ja se ryhti on niin kuin ollut huono. Ja se on nimenomaan sitä, että alitajuisesti on vaan lähtenyt suojelemaan itseään ja piilottamaan itseään, ettei kovin näy tai kuulu. Ajuton mauton. Ja TRE taas on lähtenyt niin kuin avaamaan. Että on jotenkin aivan ihana. Mä niin kuin nautin niin kerta kaikkiaan siitä, kun se tulee ja se aukaisee, se näyttää minut oikein niin kuin, kattokaa, tässä minä olen. Ja se oma niin kuin, yksi joogaopettaja kuvaili jotenkin, että oikein anna se sinun timantin sieltä loistaa. Ja tosi merkityksekäs yksi harjoitus minulle oli just suhteessa tässä, niin oli kun mä olin juurikin Kirsi Törmin, meidän opettajamme, lasten ja nuorten TRE-viikonloppukurssilla. Ja siellä tutkittiin sitä omaa minää lapsuudessa ja omaa minää nuoruudessa ja tehtiin TRE-harjoitus siihen liittyen. Ja se oli tosi voimallinen ja avaava kokemus itselle se, että kun lähti niin kuin mielikuvitusleikillä kuvittelemaan itsensä siinä harjoituksessa nuorena. Et jos olisin vaikka 15-14-vuotias ja tässä matolla ja teen sitä TRE-harjoitusta, niin miten olen kehollisesti siinä? Ja mun keho meni hyvin suppeaksi, hyvin pieneksi, älkää nähkö minua. Ja sitten kun kuitenkin ei niin kuin pystynyt kuitenkaan koko ajan olemaan siinä ajatuksessa, että olen nuori, vaan siinä harjoituksessa niin kuin oli myös tässä hetkessä ja olen nyt. Niin aina silloin, kun tuli tähän hetkeen niin kuin ajatuksissa ja olemuksissaan, niin se avautui ja oli niin kuin ihan erilainen keho, ihan erilainen olemus. Ja sitten kun se taas niin kuin meni, eikö niin minun piti ollakin se nuori, ja sitten se niin kuin näki ja tunsi sen omassa kehossa, tunnisti sen oman itsensä 14-13-vuotiaana. Niin se oli ihan semmoinen, pääsi niin kuin, ihan valtava semmoinen niin kuin myötätunnon itku itseä kohtaa. Eikö oivalsi sen, että miten sitä teiniä ja piiloon menevää itseä haluaa. Ja olin ehkä halunnut, vaan se oli se tarve. Se oli kerta kaikkiaan se selviytymisen moodi, pysyä siellä piilossa. Ja miten huomasi sen eron tähän päivään, että miten pitkälle on siitä tullut monilla eri asioilla ja prosesseilla. Ja miten hyvältä se tuntuu. Ja miten se, että tämmöinen niin kuin on, tämmöinen kehityskaari on mahdollinen. Ja aina tulee olemaan varmaan myös se Elina, joka tietyissä tilanteissa suojelee itseään näin. Ja just tuo, mitä sä sanoit, että kaikki saa olla. Kaikki on osa minua. Mä ihan liikut. Mm. Mä rakastan teinejä. Joo, Ja niin, niin. Mm. mm, Olen tavoittavina niin sen, mitä tarkoitat, että mm, tunnistan. Mm. sallia Mm. se kaikki. Jotenkin sitten TRE, miten se, eihän mä olisi tiennyt se, eihän mulla ole käynyt mielessäkään, että mä jotenkin ujous tulee, vaikka nousee esiin TREn kautta tai jotenkin Mm. näin, että sitten kun sen aktivoi sen tärinän Mm. ja pysähtyy kehon ja kehon liikkeen ja tärinän äärelle, niin ajan kanssa se vaan alkaa opettaa meitä ja Mm. kertomaan niin kuin Mm. sen kehon liikkeen kautta sitä meidän tarinaa meistä. Mm. Tarinaa minusta, minun menneisyydestä, historiasta, Mm. minkälaista liikettä sieltä lähtee tulemaan ja jotenkin vähän niin kuin sit saa todistaa siinä sitä, Mm. että minkälaista elämää mä oon elänyt ja mitä mun elämä on kuulunut. Mm. Ja jotenkin myös ajattelen, että siinä kehossa on se viisaus, että
se tunnistaa sen oman kokonaisuutensa. Se tunnistaa sen oman alitajuntansa ja mielensä ja elämäntilanteen niin, että mm, olenko valmis tämän tarinan kuulemiselle vai sen niin kuin näkyväksi tekemiselle. Kaikki asiat, niin kuin, kun tavallaan juurikin se itsesäätely on siinä mukana, että ei lähde ahnehtimaan. Sehän on hyvin luonnollista. Mieli saattaa uuden menetelmän kohdalla niin kuin olla aivan ihastunut, että nyt kaikki tänne heti, minä olen valmis. Ja mutta sitten tietyllä lailla niin kuin rauhoittaa sitä mieltä, rauhoittaa sitä, että kaikki tapahtuu ajallaan ja omassa tahissaan ja sopivin palasin, sopivin askelin. Niin. Ja nyt, niin kuin jos ajattelee sitäkin, että miten pitkä polku itselläkin on vuodesta 2016, niin, ja mä tunnen, että mulla on niin paljon vielä kaikkea niin kuin uteliaisuutta siihen, että mitä täältä vielä, niin kuin, mitä se keho haluaa kertoa, vaikka edes niin kuin siitä tämänhetkisestä päivästä. Että se on tullut semmoiseksikin, että ehkä minulle kaikista luontaisin tai semmoinen tapa on tehdä teereitä iltaisin, ennen kuin alkaa liikaa nukuttamaan, ennen kuin on liian väsynyt. Ja se on vähän semmoinen, että hei hei, mitä kuuluu? Minkälainen päivä oikeasti on ollut? Että se kertoo niin rehellisesti se keho sen, että mitä minä olen kokenut sen päivän aikana. Minun aivot saattaa vielä olla niin kuin semmoisessa, että hei, eihän tässä mitään, että kyllähän minä nämä, tuli vähän vaikka semmoinen haastava tilanne tuossa, mutta ei tässä mitään, minähän olen ihan rauhallinen. Ja sitten kun mä menen siihen TRE-harjoitukseen, niin se keho näyttääkin mulle, että mä oon täällä niin kuin aivan nyt semmoisesta, että nyt tarvii tosiaan sitä niin kuin irti päästämistä ja itsensä kuulemista, että keho saattaakin olla siellä krampissa ja sanoa, että hei, sulla oli tänään aika tai haastava juttu tai haastava päivä, jonka sinä, niin kuin, sehän on aina se oma kokemus. Ei se tarvi olla niin kuin mitään massiivista niin sanotusti ulospäin, mutta miten minä itse koen niitä asioita ja keho, mitä se keho ottaa aina päivän aikana vastaan, minkälaisia reaktioita eri tilanteissa syntyy, niin ne kaikki on niin kuin siinä harjoituksessa sitten näkyvissä ja purettavissa, rauhoitettavissa. Eli se Kyllä. tavallaan myös niin kuin se jokapäiväinen harjoitus on niin kuin, se aina vaan uudestaan kertoo minulle sitä omaa itseä, sitä, että se oma tarina siitä päivästä. Niin, ja just se, mä haluan jotenkin sanoa uudestaan, että se sun kokemus, Mm, mun kokemus, miten mm, minä oon kokenut tämän päivän. mm, mm. Mm. Ei se, mitä tavallaan toinen sanoo ulkopuolelta, Niin, että mitä siinä oli tai oliko se nyt haastavaa vai ei, vaan niin, mitä se itselle oli. niin. Ja miten tärkeää onkaan nähdä se, Mm, että minkälainen se päivä on ollut tai miten itse asiaa on kokenut. Jotenkin antaa niin kuin nähdä rehellisesti, että miltä minusta tämä asia on tuntunut tai miten mun keho on reagoinut. mm, mm, Rehellisesti ja aidosti. mm. Tuleeko sulle yllätyksiä? Kun mä itse niin koen, että mulle tulee kuitenkin vielä semmoisia pieniä yllätyksiä, että ai jaa, että mulla olikin niin tämmöinen kokemus sitten, niin kuin, että se harjoitus paljastaa. Vai miten sulla? Öö, no mä en nyt oikein osaa sanoa tuohon, että mä tunnistan, mä elän aika kuulostelevaa elämää ja mä jotenkin aika herkästi huomaan, jos mulla niinku alkaa joku Mm, hälinä täällä hermostossa jotenkin, että ja mä sanotaan, että mä en ole mikään, okei, kyllä mä tietyn ajan niin kuin voin tehdä asioita ja mä tunnistan, että täällä on se hälinä, mutta mä jotenkin tarvin pitkin päivää semmoisia taukoja, että mä vähän niin kuin kuulen, että hei, mikä tämä hälinä mm, on ja joo. mikä tämä tämmöinen sekamelska täällä nyt pyörii täällä mielessä ja kehossa ja keho saattaa kipuilla tai
mielessä saattaa nostaa jotain tunteita Mm. tai ajatukset sinkoilla, niin se on mulle yleensä merkki, että hei, jotakin on tapahtunut tai joku juttu haluaisi nyt ehkä tulla näkyviin ja Mm. näin. Joo, mutta siis en sitä sano, etteikö TR-harjoitus toisi vielä yllätyksiä tai jotenkin, no just sitä, että ainahan itseen tutustuminen on yllätystä jotenkin, että minä olen tämmöinen. Ja siis kyllähän aina kun sitä niin kuin, uudestaan pysähtyy itsensä äärelle, niin kyllähän sitä on silleen niin kuin uuden äärellä silti, koska menee vaikka syvemmälle jonkun asian kanssa tai jotenkin, että tämä asia tuntuukin musta niin kuin, Mm. edelleen vaikka vaikealta tai Mm. näin. Että joo, kyllähän elämä yllättää. Ja Mm. sitten tämä, tai se, mitä itsestä löytyy, niin kyllähän sieltä löytyy yllätyksiä ja uusia asioita. Mä haluaisin palata tuohon ujousasiaan, Mm. koska mulle sattui semmoinen hauska tilanne. Olisiko siitä pari-kolme vuotta aikaa? Mä päätin, että mä haluan mennä, mun läheiset rakensi taloa, ja mä jotenkin ajattelin, että mä haluan mennä nyt sinne rakennustyömaalle harjoittelemaan ja tekemään semmoisia töitä, joita mä en osaa. Ja, Mm. ja siihen liittyy myös semmoinen niin kuin, jotenkin, koska se on tämmöistä miesvaltaista hommaa, niin myös vähän niin kuin semmoinen, että hei, että mä nyt meen näyttämään miehille, että mä oon ihan huono. Tai että mä en osaa mitään, Paljastama. niin paljastamaan. Ja sitten, sitten yksi päivä oli semmoinen, että mä olin siellä Raksalla, ne oli siis silleen tuttuja miehiä siellä töissä, mutta peilasivat mulle asiaa ja siis tätä teemaa. Mm. Ja, ja sitten mä en muista, mikä mun tehtävä. Mä varmaankin maalasin lautoja. Ja sitten siellä oli Mm. semmoisia lautoja niin kuin nipussa, jossa meni tämmöinen rautanauha ympärillä. Ja mun piti, että mun pitää saada se poikki. Ja ne Raksalla ne kaksi miestä oli jossakin muualla hommissa ja siinä talon kimpussa nurkan takana. Ja mulla tuli ujouskohtaus. Mä seisoin siellä autotallin takana ja mun olkapää, se oli jotenkin niin mahtava, makea. Jotenkin se, että kun oli sen ujouden kanssa niin kun nähnyt Niin. tätä olkapää-asiaa, ja sitten kun Niin. antoi sen kehon vähän niin kuin, että hei, okei, että me voidaan elää yhdessä tätä Mm. mun ujoutta. Ja se jotenkin, miten niin kuin itse tiedosti, että hei, mä oon aikuisena tässä, ja sitten vähän Mm. tietenkin nauraskeli sille, että hei, aikuinen ihminen täällä nurkan takana on ihan ujoissa. Se oli jotenkin, mä nauroin itsellekin siinä, mutta samalla mä myös tunnistin sitä totista tunnetta, että hei, mua Mm. ujostuttaa, mä en uskalla mennä kysymään, että hei, millä mä saan tuon auki. Mm. Ja sitten, no sitten mä kävin hiippailemassa, siellä oli semmoinen työkaluvaunu, niin kävin Niin. mukaan siellä katsomassa, että olisiko siellä niitä työkaluja, ja mä en heti eka kerralla löytänyt, ja sitten mun piti taas mennä sinne nurkan taakse ujostelemaan. Joo, mutta siitäkin siinä tilanteesta selvittiin. En muista, kysyinkö sitten apua vai löysinkö semmoisen työkalun, jolla sain sen auki, mutta jotenkin se oli niin kuin mahtava. Mm. Se oli tosi herkullinen tilanne, vähän niin kuin antaa kehon elää sitä tunnetta. Mm. Ja sitten vähän niin kuin myös semmoinen, että hei, tämä on ok. Siis on täysin ok, että mua ujostuttaa. Ja samaan aikaan mua huvittaa tämä, koska mä olen aikuinen ihminen ja jotenkin musta on myös se reipas ihminen, joka voi oikeasti mennä kysymään. Mutta jotenkin että uskalsi Mm. sallia. Hei, että sä saat tulla sieltä. Sä saat tulla, Mm. sä mahut tähän Mm. raksatyömaalle minun kanssa. Mm. Joo. Joo, tuo on niinku just sitä, että niitä kaikkia kerroksia, ikäkausia ja erilaisia
malleja toimia, niin kuin, mitkä sieltä syvältä sisältä kumpuaa, niin kuin ne saa olla tässä. Ja Mm, just tuo, että se itsetuntemus menee siihen hyväksynnän puolelle. niin, kyllä. Hyväksynnän ja semmoisen itsensä rakastamiseen ja semmoisen itsensä hyväksymiseen, että Niin, tässä ollaan tällaisena ja tämä on oikein hyvä näin. niin, kyllä. Vaikka haluan myös sanoa sen, että totta kai on päiviä, jolloin on vaikea hyväksyä Mm, sitä, mm, että ei, ei vaikka olekaan rohkea tai jotenkin mm, on päiviä, jolloin on vaikea hyväksyä sitä vaikka omaa mm, estyneisyyttä tai jotain semmoista, mitä nousee vaikka pintaan voimakkaasti, niin eihän sitä aina jotenkin mm, jaksaisi silleen ottaa vastaan. Mutta sitten yleensä jotenkin, no itseä auttaa siinä vaikka just se, että hei keho, miten sä liikkuisit tätä tunnetta tai miten, jos mä antaisinkin sulle nämä avaimet vähän niin kuin, että mm, miten me nyt ollaan tässä tämän tunteen kanssa, niin yleensä sitten aina mieli rauhoittuu myös siitäkin, että hei, että mä voin luottaa mun mm, kehoon ja mm, saan olla supistunut mm, esimerkiksi. Mhm. mm. Tuli tuosta, että jos pääsee siihen kohtaan, että tuntee vaikka edes niitä pieniä hetkiä, ohimeneviä hetkiä, että hyväksyy itsensä tai jonkun piirteen itsessään tai asian, niin siitä seuraava ovi onkin se, että mä näyttäydyn tällaisen kokonaisen myös muille. Ja no, se, mikä nyt tällä hetkellä juuri itsellä niin kuin on teema, niin hakee myös töitä. Ja siinäpä onkin foorumi, missä pitääkin näyttäytyä jonain. Ja mm, siinä pitää mennä omat vahvuudet edellä ja nimenomaan kaikissa valmennuksissakin tsempataan, se on hyvä juttu. Että tsempataan, hei, että huomaappa, että huomaatko sinä edes, että sä osaat tällaisia juttuja ja sulla on tämmöisiä vahvuuksia ja niitä niin kuin eri työpaikoissa arvostetaan, että hoksatko sä sanottaa näitä asioita vaikka työhakemuksessa tai siellä haastattelussa. Mutta sitten siihen kuuluu niin kuin se, tulee, niin kuin sieltä niin kuin lähtee puskemaan itsellä niin kuin tosi vahvasti se ihmisyyden kokonaisuus. Et minulla on myös niitä haasteita ihan niin kuin kellä tahansa muilla. Mulla on niitä pelkoja ja epävarmuuksia ja kaikkia. Ja sitten tuntuu, että koko ajan vahvemmin tulee se olo näyttää itsensä niin kuin kokonaisuutena myös sinne sellaisessa foorumissa, että heitä, tämä on se, mitä te saisitte. Tällaisilla vahvuuksilla, osaamisilla, tällaisilla niin kuin kehittymisen kohteilla, mahdollisesti persoonallisuuden piirteillä, joita ei tule eikä pystykään muuttamaan, vaikka kuinka yrittäisi. Että tämä on se paketti, kokonaisuus, minkä te saisitte. Ja mitä, mitä se teidän realismi, mitä se teidän rehellisyys on, ajatellen sitä työtä ja työpaikkaa ja yhteisöä ja kaikkea. Että niin kuin siinäkin tulee se avoimuus, rehellisyys jotenkin puskee sinnekin. Ja sitten siinä kohdassa tuleekin sitten tällaiset kaikki sosiaaliset ja yhteiskunnan niin kuin, tämmöiset käytäntötavat vastaan, että no eihän sitä niin kuin sillä tavalla mennä, että olisi aika niin kuin, voisiko se, no en osaa sanoa, eihän mä nyt koko työhakukenttää tiedä, mutta olisiko se aika radikaaliakin näyttäytyä jo heti alussa myös niiden omien kehityskohteidensa kanssa niin kuin, ja heikkouksiensa, tai saa sitä puhua heikkouksistakin, niin kuin, näyttäytyä siinä jo heti. Läts, tässä se on, tällainen minä olen, miltä tuntuu, resonoiko. Mm, että niin että se huomaa, että sitä enemmän kuin mitä enemmän itsensä hyväksyy, niin sitä enemmän se puskee sinne ulospäinkin. Eikä niin kuin, ei halua niin kuin piilottaakaan niin kuin niitä asioita sitten. Ehkä tämä podcast on osa sitä ulostuloa, näkymistä.
Ja sitten sitä kaipaa myös niin kuin kanssakäymisissä ja erilaisissa yhteisöissä niin kuin enemmän niin kuin muiltakin. Mm. Ja tietenkin täytyy ymmärtää se, että me ollaan erilaisia, mutta eikö sitä niin kuin, enkä minä nyt sano, että mä nyt mikään niin kuin avoimin ihminen olen, mutta se on jotenkin semmoinen tarve, mikä on alkanut nousta itsessä. Ja niin, sitten tulee mieleen kaikki ihanat 90V, 100V-ihmiset, kun tuollakin oli Areenassa semmoinen sarja, missä heitä haastateltiin. Ja se ihana, täydellinen niin kuin rehellisyys ja suoruus puheessa ja tässä minä olen tämmöinen ja semmoista se elämä minun mielestä on. Niin kuin kaikki se, että eikö sitä voisi sellaista tietynlaista niin kuin suoruutta löytyä jo aikaisemmassa elämänvaiheessa, niin eikö se olisi aika paljon helpompaa? Ei tarvitse esittää yhtään mitään. Niin, esittäminen, mä luulen, että se vie vähän energiaa. Joo. Jotenkin, siis itse olen ainakin jotenkin huomannut sen, että se väsyttää. Mm. Jotenkin, jos yrittää olla jotakin muuta kuin mitä on. Mm. Siihen tarvii ylläpitoenergiaa. Kyllä. Tulee jotenkin niin kuin myös sellainen ajatus, että kuinka rikas tämä elämä on, kun sinunkin kanssa ollaan puhuttu ja oltu, vietetty aikaa, tutustuttu. Ja näin tässäkin, kun puhutaan, niin tulee vaan koko ajan uutta. Koko ajan oppii tuntemaan toista lisää. Että kai se samanlainen runsauden sarvi on se oma itsekin. Kyllä, just ajattelin samaa, että sekin, Mm. että vaikka tässä puhuu, Mm. niin sitä koko ajan oppii itsestään uutta. Jotenkin Joo. myös samalla tavalla vähän niin kuin, että ai minäkö tässä puhun? Ai Mm. mullako on tuommoisia ajatuksia? Joo, ja hei, saako sanoa yhden asian, kun etkö sä puhunut just häpeästä tässä podcastin alussa? Ja nyt kun minäkin tässä meidän puhumisen aikana herkistyin ja tuli itkua, niin mulla tulee semmoinen kova tarve niin kuin sanoa, että mulla ei ole mitään hätää. Tämä on minun luontainen tapa purkaa erilaisia tunteita ja ylivirittymistä tai mä herkistyn joistain puheenaiheista ja niin kuin, no joo, on sanonut, että silloin oli varmaan aika väsynyt, kun herkistyin, kun katsoin kauniita ja rohkeita, mutta niin kuin, se on mulle hyvin luontainen tapa olla ja siihen liittyy ja on liittynyt tosi paljon sitä häpeää. Mä oon kerta kaikkiaan irvissä hampain käyttänyt energiaa siellä entisessä elämässä ja vielä nykyisessäkin siihen, että minä en ihan niin kuin joka paikassa antaisi vaan sen reaktion tulla, jos se on tullakseen. Ja se on niin kuin semmoista niin kuin kertakaikkista jähmettymisen energiaa, kun se on itselle niin luontainen. Mä tiedän lapsenakin, niin mä niin luontaisesti liikutuin, jos mä sain vaikka joulupukilta ihanan lahjan, niin mulla pääsi itku. Tai joku sanoo mulle jonkun ihanan asian, tai saa kehuja, mulla pääsee itku. Ja niin Mm. kuin, että se on vaan niin, että nyt niin kuin siinä on itsellä sitä itsehyväksyntää. Se liittyy varmaan paljon niihin, mitä minä olen kokenut, että mulla hävettää. Ja kun niitä alkaakin hyväksyä, niin se häpeä alkaa hajoamaan. Ja sitä prosessoi ja prosessoi. Eri tilanteissa tulee taas se asia ja taas minä tämän asian kanssa olen nokatusten. Ja taas minä saan uudestaan hyväksyä sitä omaa olemuspuolta ja tapaa reagoida. Ja sitten niin kuin senkin, kun se hyväksyy, niin siitä tulee se voimavara. Hyväksyn tämän ja saan käyttää tätä omaa tapaa. Ja, ja jos mä huomaan vaikka, että se hämmentää jotakin ihmisryhmää, missä olen, niin mä voin sitä selittää, että ei, olkaa ihan rauhassa. Minä vain olen tällainen. Mm.
Ei minua tarvitse joukko halata tai mitään. Annatte minun vaan olla. Olla Mm, ja purkaa. mm. Kyllä se sieltä taas tulee. Niin ja sitten niin kuin tuossa tuli mieleen se, että niin kuin oppii myös ehkä sanottaa sitä Juu. itseä ulospäin, että hei, että mä oon Mm, tämmöinen mm, ja niin kuin, kaikki on hyvin. mm. Kaikki on hyvin, joo. Mm. Kyllähän tässä koko ajan tulisi niin kuin mieleen lisää aiheita, mutta tuli mieleen myös semmoinen, niin kuin, että kauan me ollaan täällä puhuttu, Joo, joo, aika että, siis aivan siis hurahtaa tässä. niin, että jätetäänkö me niin kuin, jatketaanko me seuraavalla kerralla. Jatketaan seuraavalla kerralla ja varmaan jäädään vähän pohtimaan, että mikä se aihe voi olla. Että meillä ei taida sitä teemaa vielä olla, että se Ei tästä nyt olekaan. varmaan näistä keskusteluista lähtee Niin, kumpuamaan. Kiitän kaikkia, jotka olette täällä ollut kuuntelemassa ja elämässä meidän kanssa näitä hetkiä. Ja me jäädään Ailan kanssa editoimaan ja antamaan meidän kehon ja mielen kummuta sieltä niitä seuraavia aiheita, että kuullaan ja nähdään seuraavissa jaksoissa. Ja voikaa hyvin. Kuunnelkaa itseänne. ja mä muistutan vielä, että jos tämä herättää jotakin ajatuksia tai kysyttävää, niin voit tietenkin olla meihin yhteydessä ja meidän yhteiset tiedot löytyy tuosta videon esittelytekstistä. Kyllä. Heippa! Heippa!